Joopa joo, 11. päivä heinäkuuta ja vähän on sen oloinen keli, että josko sieltä tänään tulisi vettä. Eilen ei tosiaan enempätä tullut kuin se 1 millin verran. Nyt on tuo minun tekemä sirppini ollut tuota koekäytössä ja hyvin toimii täällä tai basilikan juurilta, niin tuota kaatelin vähän heinää. Täällä kasvaa basilikkaa ihan luonnostaan. Ihan kuivalla kaavella ne lintistyy tuosta pois, mutta tuota alkaa satelemaan, niin sieltä taas pukkaa sitä. Se on ihan tuota, niin ei ole kukaan sitä siihen istuttanut. Täällä on minun silit. Kyllä nämä varmaan tästä vielä virkistyy, kun mä toin ne tänne auringolta suojaa. Tuo toinen ainakin näyttää, että se on ruvennut tekemään ihan kunnon lehtiä tuolla. Tuo, mutta tämä on vielä vähän heikon näköinen. Mutta saa nähdä tullooko siitä. Sieltä tuloo uusia noita tuota niin pieniä taimia. Koiraportti täytyy laittaa kiinni, niin ne kaivaa nuo istutukset tuolta ylös. Mikähän siellä männöä kuuluu? Joku kovaa äänisestä kuuluttelua, mutta ei saa selvää, on niin kaukana. Jottai siellä joku höpöttää. Piku! Vai! Puu! Olkoon siellä varastossa. Joopa joo! Sitten otettiin pien tämmönen teleporttautuminen tuota Usean kaupungin kautta, mutta kuka arvaa, missä kaupungissa ollaan nyt? Ollaan tuota Subhanpurissa, aika lailla keskusta-alueella ja siinäkin on jonkun kuninkaan muistomerkki nähtävästi tuo. Olisiko Naresuoni? En kerennä katella niin tarkkaan kuin pitää vähän tuohon liikenteeseenkin keskittyä. Noista kukoista päätellen, kun siihen oli tuotu noin paljon noita kukkoja, niin ajattelin, että voisi olla Naresuonin muistomerkki. En tunne niin hyvin tätä kaupunkia, että tuostahan meidän pitää mennä. Että tietäisi ihan kaikkia jutskia täällä. Aika hyvin osaan liikkua, mutta tuota niin kaikkia juttuja en tiedä kovinkaan hyvin. Saina Tauni alkaa siitä. Mutta meillä ei nyt sinne oo asiata. Pientä U-käännöstä. Katohan kun siihen on noin norsun muotoisia pensaita ja muita leikelty. Onko tuolta autoja miten hirveästi? Ei. Täytyy ensin hoitaa nuo viralliset kuviot pois, niin katsotaan tuota niin mitä sitten keksitään tuota niin Subhanpurissa kateeltavata.
Ocean Gate lukee tuossa. Eikös se tuota niin ollut Ocean Gate se sukellusvene, mikä upposi? Sinne. Taitaa nekin hylylle. Paikallisliikennettä mennään siinä. On ainakin sen verran noita kaiuttimia tuolla etuseinässä, että kun laittaa tuolta, jos nuo kaikki toimii, niin rokkia tulemaan, niin varmasti matkustajat kyllä kuuluu. Ei tuolla nyt älyttömän isoja kaiuttimia ole, mutta veikkaisin kuitenkin, että kuuluu noista. Se sai jo asiakkaankin. Nämä on yleensä semmosia autoja nämä, että nämä ajelee tiettyä rinkiä. Ja pikkurahalla saa hypätä kyytiin. Onpas täällä muutama mopo parkissa. Onkohan tässä joku koulu lähellä? Tuli toinenkin asiakas sille. Rahan tulo rököllä. Mennäänpäs myö tuonne toiselle kaistalle. Päästään menemään vähän jouheammin. On tässä joku koulu lähellä, kun noita koulupukuisia tyttöjä ja poikia tässä pyörii. Joo, eipä tästä nyt oikein mitään tullutkaan. Mä jään lähettävä ajottajan suunta. Tuo äsken, mikä tuossa on, tuo tommonen pikkunen tötterö, missä on kellot. Kellot siellä yllällä, niin sekin on olevinnaan joku nähtävyys. Täällä käy suhteellisen paljon kiinalaisia turisteja täällä Subhanissa, niin tuota ne aina pysähtyy linja-autolla tuota kuvaamaan. En tiedä sitten, että mitenkä tuota mielenkiintoinen kuvauskohe tuommoinen kellotötterö on. Siinä oli lupaavan näköinen yökerhon nimi, kun Morfiini oli nimi. Meidän pitäisi päästä tästä tuota niin mä vielä vähän mietin, että mistä kautta on viisain männä. Siinä olisi Robinson ja Tops Marketti. Nyt ei keretä pysähtyä. Kyllä näkyy olevan Mr. Dew-kauppakin. Siinä. Tämä on se Dew-kauppa, mitä minä etin silloin. Oltiin siellä Lotus S:ssä. Se on onkohan Silje ennenkin ollut tässä Robinsonin talossa? Mulla on vaan semmonen kutina, että se oli siellä Lotus S:ssä, mutta sieltä haukattiin tyhjää. Mä näen tätä tietä suoraan vaan tietä numero 340 Bangkokkiin päin, niin sieltähän myös selvitään sutkailtua huudeille. En vielä tiedä itse ihan tarkkaan, että mistä, mutta kyllä se sieltä löytyy. Rupee tulemaan muitakin kylttejä. Vissiin saadaan aika pitkälle puottaa kuitenkin suoraan, että ei tarvii tältä tieltä kääntyä mihinkään. Joo, täällä päin näkyy olevan sitten tuota niinku siellä meillä päin on noita hattarakauppiaita siellä. Asia Highway vieressä, niin täällä näkyy olevan munakauppiaita. On vissiin 10 koju jo munia, mitä tulloo tuossa. Tuossa noi. Ei tarvita munia nytte.
Ollaan vielä tiellä 340 ja jossain vaiheessa käännytään tuohon 3263 tielle. Mennee vähän suorempaan sitten sinne suuntaan, mihinkä me ollaan Mänöössä. Tää on tämmönen aika rytkynen betonitie tämä, mutta ajattelin tulla täältä kautta, kun ei viiti tuonne taas pamokkiin sitten ajaa. Siitähän olisi päässyt vaikka Parkhain kautta tai jotakin muutakin kautta, mutta ajattelin kokeilla tätä tietä, kun en ole ikänä tästä ajana. Joo. Nyt tullaan oikealle tielle. Tästä Männöö sinne 3263 tielle liittymä. Senaa ajotta. Ja tämän on nähtävästi mulla ei ole oikein selvää käsitystä, mutta tämän näköjään vissiin Senaa ohi ajottajaan sitten. Tulloopahan tämäkin tie nyt sitten ajettua. Tämä on tämmöstä tylsää tietä. Siellä joku pössäkkä käy tuolla. Oho, kamerakin kääntynyt, miten sattuu. Pössäkkä käy tuolla jossakin, mikähän siellä palla. Siinä on koira reppana jäänä auto alle. Siellä on tuommoinen vesiallas, mikä on kasvana heinää hirveästi tuommoista. Ei kun se on sokeriruokoa. Joo, se on sokeriruokoa. Mä katsoin, että se on vesiallas. Monesti nähdään, että ne vesaltaan niin kuin päältä myrkyttää sitä heinää ja sitten polttavat sitä. Ettei kasva ihan umpeen. Mutta tuo olikin sokeriruokoa. Siitä on ollut paljon puhetta täällä Taimaassa tuosta sokeriruokosta, että kun ne polttavat ja monissa paikoissa pitäisi olla näillä, ketkä sitten vastaanottaa tätä sokeriruokoa, niin pitäisi olla, että ne ei vastaanota poltettua. Se on halvin konsti saada se puhtaaksi tuo sokeriruoko, kun polttaa se. Lähtö on ylimääräinen siitä pois. Eihän se tietenkään mikään ympäristöystävällinen ole, niin kuin ei ole nämä riisipeltojenkaan polttamiset. Mutta suuri osa niistä silti taitaa palla. Tähän tämä meinaa kääntyä. Toisella kaistalla on rekka ja toisella kääntyy. Niin suoritetaan tämmönen vasemmalta ohitus. Siinäkin jonkunnäköinen monttujen paikkaus työmaa. Työmaa sillalla. Tullaan Senaa. Mutta tänne myö ei jäädä pyörimään kyllä. Meillä alkaa olla vähän kiire sinne ajottajan suuntaan jo. Tästä on vielä mitä tästä ois? Ainakin reilu parikymmentä on kilometriä ajottajan suuntaan. Tai siis ajottajaan. Siinähän se lukkoo, 19 kilometriä ajottaja. Matka. Näyttää pilvet tummenen, vaan ollaan menossa mitään lähemmäksi ajottajaa tulla. Saa nähdä noinko roiskauttaa vai männöikö se sitten sieltä
sieltä itäpuolelta taas ohi, niin kuin eilenkin. Tai no eilenhän se pikkusen muutaman pisaran sateel, mutta ei sen enempää. Tämmönen ympyrälenkki tuloo meille nyt Pamokista Antongiin ja Antongista Subhampuriin ja Subhampurista Ajuttaja ja täältä toivottavasti takaisin Pamokki. Ja kyllä siinä näinkin käy. Näin käy varmasti. Kylläpä se vaan mustaks käypi tuo taivas tuolla. Täälläkin on jonkunnäköisiä tietyömaita. 40 rajoitus tässä tietyömaalla. Itse ajan 70, niin mä en ohi, että suhahti. En tiedä mitä touhua ovat tässä. Näkyy olevan vaikka minkä näköistä porroa ja kaivinkonetta tuolla työmaalla. Tekkööko ne? No näin. Tuokaan ei saisi ajoa kuin 60, mutta tuntuu olevan kiire tänään kaikilla. Ne tekkää tähän nähtävästi lisää kaistoja, mutta vähän ouvot on nämä järjestelyt tässä. Saa mutkitella monen mutkan kautta. Ei se enää saana tuota rekkoonsa kiihtymään. Polokoo kyllä varmaan niin paljon kuin lähtö. 90 se suurin piirtein hoitelo. Kyllä se vaan yrittää olla maailman nopein. Siihenhän se tunko. Hätää vilikut päälle, niin saa tehdä mitään vuo. Nämä on joskus kyllä melkoisia maanteiden ritaaria, mutta eipähän siinä kyllä näihin kanssa pärjää. Pongasin 7 siitä. Tuli niin nopeasti, en kerennyt tuolta oikeasta risteyksestä kääntyä sisään. Niin tuli vähän niinku tuosta ulostulorampista. Joo, sieltäpä tarttu mukaan. Tanskalainen pinaatti, kinkku, juusto, voileipä ja Nescafeta ja tietenkin sooda. Täytyy tässä hoitasta vähän välipallaa vauhissa. Ei keretä nyt pysähtelemään enempätä. Nyt käännyttiin isoilta teiltä vähän pienemmille teille ja tässä oli erikoisia, en kerennä ottaa kuvaan, kun meni niin nopeasti, niin erikoisia taloja, kun tuossa mennään kanava tämän tien vieressä, niin no ei mene enää, me erkaannuttiin sitä kanavastakin jo johonkin. Niin kuitenkin äsken, kun se siinä meni, niin kaikki talot oli niinku sen kanavan toisella puolella ja jokaiseen taloon oli oma silta. Toisiin taloloihin oli ihan semmonen, mistä pääs autolla ylite ja toisilla ei ollut kuin pari lankun pätkää vierekkään, että
just varovasti ehkä mopolla uskaltais ajaa siinä yli. Mutta eipä sitä tietenkään isompaa siltoa tarvi ollakaan, jos ei tuota ole kuin mopoja talloovessa. Tällä tiellä ei ole mitään numeroa, mutta tämä näy tuota niin tieltä 347 ajuttajan suuntaan tää tie. Jossain täällä tuota. Siinähän on erikoisen näköinen kömmänä, se on joku kioski. Jossain tuota niin ajuttaja eteläpuolella. Täällä on näköjään muutenkin aika värikkäitä taloja. Tuossakin melko kirkas väri. Väri keksitty tuohon mökkiin. Mitähän siellä muuten on, kun siinä on noin paljon noita ilmastointilaitteita. 5 ilmastointilaitetta ja isoja. Tää voi olla joku julkinen rakennus. Pitää oikein miettiä, että mihinkähän meidän pitäisi mennä, mutta tuosta myö käännytään. Nyt löytyy jo tuota tiellekin numero. Tämä on tie numero 3469. Tähän on tullut näköjään liikenneympyrä. Siitä myös suhautellaan sitten eteenpäin. Pit vähän miettiä, että mihinkähän suuntaan sitä nyt tästä lähettäis. Tää on luultavasti sen nimistä paikkaa kuin Kong Tak Hiang. En oo ihan varma, mutta ainakin semmosilla huudeilla, semmosilla seuvuilla olla. Pikkusen vilahti tuolla taivaanrannassa, vieläkin näkyy nosturin päätä, niin siellä on se tuota niin se. Tuosta myö männään. Poikastaan tästä. Mennään vähän huonoille teille, mutta tai ei huonoille teille ite mennä, mutta huonoille teille ajaamaan, mutta tästä nyt ei ole pitkä matka, niin tästä on hyvä oikaista. Niin siellä oli, missä se nosturi näkyy, niin siellä on se kondominiumi, mikä omasta mä oon mennyt rytkyille tämä tie. Kondominiumi pitää ne rakentaa sinne ajuttaja City Parkin luokse. Se vilahti siellä taivaanrannassa. No ei tämä viime kerralla ihan näin huono ollut tämä. Tämä on oikopolku. Ei tämä nyt ole kuin parsattoa metriä. Päästään tuohon toiselle tielle. Tästä ei kyllä taas näe yhtään, että tullaanko autoja. Pitäisi tuonne oikeaan suuntaan päästä. Siellähän se ajuttaja jo kaukaisuudessa siintelee. Ja tuossa oikealla näkyy se City Parkin luona oleva kondo, mikä äskenkin jo vilahteli sieltä. Ollaan nyt oikealla puolella Chaopaijajokkea tai oikeastaan se, mitenkä sen sanoo, samalla puolella kuin missä me itsekin asutaan. Niin elikkä itäpuolella jokkea. Pamokki on taas siellä länsipuolella itse kylää.
Tuossa lueskelin aamulla uutisia, niin Starbucks suunnittelo uusia kahviloita yli 300 uutta liikettä Taimaahan. Sitten niitä on jos katsotaan, niin sitten niitä on 800. Niinköhän se olla? Kyllä se taisi niin olla. Mutta se ei vielä pärjää tuolle Amazon-ketjulle, kun niitä Amazon-ravintoloita on 3900. Tai ainakin semmosen tuossa googlasin oikein, niin semmosen luvun sain Googlesta. Voihan se heittää suuntaan tai toiseen. Se taisi olla, olkohan se viime vuoden lukema, mutta en kerenä sitä sen kummemmin kahtelemaan. Nyt tullaan toisesta suunnasta tänne City Parkin seutuville kuin normaalisti. Yleensä tullaan tuolta vasemmalta noitten valkoisten talojen takkaan. Ne on niitä liikehuoneistoja, mitä ne tuohon rakentaa. Näköjään tullaan toinenkin rivi tänne taakse niitä samanlaisia liikehuoneistoja. Niissä on tuo liikehuone allalla ja asuntilat ja varastoa yllällä. Ei mikään kovin kätevä systeemi ole kyllä tuommoinen, jos varastossa pitää yläkerrassa jotakin pitää, niin hankalaahan niitä sinne on kiikutella ylös alas, mutta monet näkyy pitävän niin kuin silleen, kun nuo on kolmikerroksisia, niin kuin tuossakin näkyy noita. Niin siellä on alakerrassa tuo liiketila ja sitten on keskikerros ja yläkerta vielä. Mutta niin kuin tuossakin näkyy nuo kaksi päätymäistä, niin voi olla, että niissä ei varsinaista liikettä ole, vaan joku on ostanut asunnokseen. Asunnokseen niitä, niin semmosia ne on. On muuten se sitten se lisäaine, niin mitä laitoin tuonne ja nyt tankkasin tänään ensimmäistä kertaa, niin kyllä se niin kuin huomattavasti on auttanut tuohon kylmäkäynnistykseen. Kylmäkäynnistykseen, että paljon paremmin lähtöä auto käyntiin. Niin sitä minun vielä kyllä tosiaan piti sanoa noista Starbucksista ja Amazon kahvilakaupoista, että mä oikein ymmärrän, että millä ne pärjää, kun no tietenkin jos katsotaan jotain suuria kaupunkia, Bangkokia ja semmosia, niin onhan niillä asiakkaita, mutta jos esimerkiksi Amazon-ketjua kahtoo, niin joka melkein PTT-asemalla on Amazonin kahvila. Ja hyvin harvoin niissä näkyy, että ei ole yhtään asiakasta. Minä olen vaan ihmetellyt, että millä ihmeellä ne oikein pärjää. Joo. Tullaan Juttajan keskusta-alueelle. Uudenkaupungin puolelle ja kyltit näyttää Senaa ja Subhan puriin, eli ollaan menossa samaan suuntaan takaisin, mutta ei myös sinne asti mäännä nyt. Me käännytään tuosta sillan jälkeen kotia päin jo. Tämähän nyt meinaa tunkea tuolta laitakaistan kautta. Sieltä mennään, mistä suinkin päästään. Helposti kerettiin suoraan vihreällä valolla. 34 sekuntia jäi vielä aikaa. Joo, kylläpä se vaan tästä lutviintuu. Vähän meinas olla ruuhkoa. Ruuhkoa tuossa matkalla. Kello on kuitenkin jo yli 3. Tunnin päästä olisi jo kovastikin ruuhkoa. Mennään tästä Pasakjoen ylite.
Rotsana Roadilla. Siinähän se lukkeekin, että Naresuan Pritke ja Pasakjoki. Pasak. Mapau Roadilla mennään nyt. Mapau on kookospähkinä. Ja piimapau on niin. Tarkoittaa sitten niitä, mitä siellä Pattajalla päivystää siellä palmojen alla siellä rannalla. Piimapau. Täällä on ollut metsurit näköjään hommissaan, kun saaneet tuommoisen pölökkökuorma aikaiseksi. Ukko vaan vetelöö kessua. Katsotaanpahan miten meidän käy, onko täällä ruuhkaa täällä ulosmenotiellä. Tullaan tuota niin Uuthong Roadille. Käännytään sitä tuonne kohti Pamokin risteystä. Joskus aikanaan niin tästä ajana kun en näitä muistana vielä näitä juttuja, niin ajana suoraan tuosta eteenpäin ja ihmetellyt, että mihinkä ihmeeseen se varangi nyt joutui, kun yhtäkkiä oltiin keskellä maaseutua, mutta ajat töryytteli sitten eteenpäin, että katsotaan mihin tämä tie vie, niin pääsin siitä sitten joidenkin mutkien kautta niin tuonne Asia Highwaylle, niin sitten pääsin vasta takaisin kartalle. Mutta nykyään tämä on kyllä niin tuttu kaupunki jo, että etäällä pääse eksymään. Se on mukava välillä ajella semmosissakin kaupungeissa, missä pääsee eksymään. Siinä oli tavaran kuljetuspolkupyörä, mutta vähän oli pien tuo tavarateline siellä, ihan sama kuin olisi ollut tavallinen tarakka. Tuossa se näkyy seuraavan mutkan takana, jos on ruuhkaa, niin alkaa matka hiastumaan. Ei taida olla. Tuosta pääsis oikaisemaan, kun kääntyy tuonne oikealle, niin ruuhka ohite, mutta nyt ei ollut ruuhka. Monesti oikaisut tuosta siitä pääsee tämmösen pikkulenkin kautta, niin tuota niin tuonne 309 tielle, mikä mennö sitten taas meille. Alkaa vähän kurkkua kuivoamaan, ei sitä soodaa ollut tarpeeksi. Olisi pitänyt ostaa enemmän. Tuli kyllä niin vauhdilla tuolla takana oleva auto, että mä katson, että nyt se lojauttaa perään, mutta ei se lojauttanut. Pientä ruuhkan poikasta on, mutta ei ollenkaan pahoa, ei ollenkaan. Jes, se ei se on liikenne. Siitä meidän pitäisi kääntyä, ollaan siinä, mitä minä kutsun kukkoristeykseksi. Sopusijaa antaa, ne antoi tietä tuolta vastaan tulevat. Nyt ei ollaan 309. Jatketaan vaan suoraan kotia päin. Siinä olisi ollut pyyhkiän sulukia myynnissä, mutta nyt ei ole tarvina pyyhkiän sulukia. Silloin viime vuonna Jimmy toi mulle Suomesta pyyhkiän sulat, niin nämä on kestänyt. Näitä paikallisia kun ei ole
ei oikein merkkisulukia saana, ne on jotain Made in Chinaa, niin niitä sai vaihtaa koko ajan ja sitten ne piti vielä hirveän pikinän männessä. Käydäänpäs vielä tuossa tankkoomassa, ollaan Pamokissa jo. Pamokissa jo tässä Kamlankornin rautaliikkeen evustalla. Just tuli tuolta liikennevalosta autoja, niin tähän kuviota tämä suunnittelu. Siinä on suoppi. Suop eestä, suop takkoon. Mikähän saappi tuo tuommoinen on, en kerinä nähdä. Eipä tullu vessatteet meitä vastaan. Tuolla ne männöi tuolla puskien takana. Samalla lailla männyt monta päivää. Samoissa paikoissa on satanut kuin aikaisemminkin. Ollaan melkeistänsä kotona. Joopa joo, kuumahan siinä tulloo, kun tulloo tuolta ilmastoijusta autosta tänne ulkolämpötiloihin, vaikka ei ole nyt sen lämpöisempi kuin 32,4 astetta näyttää tuo lämpömittar tuossa seinässä. Mutta sain nyt just äsken kuulla semmoisen uutisen tuossa tullessa, että tuota sieltä on Arttu tulossa meille päin. Sillä on parsattoa kilometriä vielä matkaa ja tuota niin tehdään semmonen jonkunnäköinen loppuyhteenveto siitä, mutta se ei kerkiä sitten enää tälle videolle, koska nämä on laitettava jo lattaukseen, niin katsellaan sitä huomisella videolla ja vallaillaan sen myötä huomenna asiaa, mutta Varangilla ei tälle päivään enää muuta, vaimokin sieltä tullut. Niin tuota, pallaillaan tosiaan asiaa ja tälle päivään se on moro.